No niin, se olisi hakkerolla yksi täällä taas. Tai taas. Mut kuitenkin. Mä tein tästä tämmösen uuden kanavan, koska mä en jaksanut tätä nimeä enää. Eli mun entinen kanavan nimi oli Niksu Kujamäki. Mut nyt mun nimi on Hakke. Ota oliks joku Haggis, niin Haggiste PvP EZ. Vai oliks se sitten Hacker? Jompikumpi, niin. Et mä en tee sinne kanavalla enää mitään videoita. Mä yritän tehdä tälle kanavalle nyt videoita aika paljon, niin kun nyt jotain. Sitten niin että tilatkaa tääkin ihan ehdottomasti. Kun mä haluaisin taas ne 21 subaa ja silloin mun toisilla oli, niin. Et ei mulla tässä mitään muuta. Joten se olisi moro.